Heippa Tiralla ja tervetuloa mukaan uuden videon pariin. Se on jälleen tiedossa mökkiviikon loppu. On muuten aika komian näköinen taivas. Nyt tultiin justiinsa mökin pihaan. Ja pitää sanoa, että nyt on kyllä maisema kohillaan. Tule, tule! Nii. Nyt ollaan mökillä ulkona. Vielä löytyy yksi kukkanenki. Leiviuunissa vaijaa 100 astetta. Laitetaan lisää puita. No, menetkö siitä? Ja entäs sitten nää? Me saatiin tässä viikolla työkaverin kanssa nämä kukat hyvästä palvelusta. Voi että. Nää oli meillä jo työpaikalla muutaman päivän maljakossa. Ja työkaveri sanoi tänne, että ota vaan siihen nämä kukat ja vie kotiis maljakkoon. On nää kyllä tosi nättejä. Nyt tuli nälkä. Laitettais pizzat uuniin. No niin, jokohan nämä olisi valmiita. Katsottais. Valmista on. Ja vielä oregaanoa päälle. Ja sitten eko syömään. Ja vain elämää. Hyvää huomenta. Nyt ollaan seuraavassa aamussa. Ja miu aamuhan se ei starttaa ilman kahvia. Mikä tötteröpää meille tuli kyllään? Kissa on ihmeissään. Vilpertti kävi semmosessa operaatiossa, niin pitää olla nyt tuo kauluri muutaman päivän. Mutta ei taida paljon tahtia haitata onneksi. Nyt juuan vielä kahvit ennen kuin minun äiti ja hänen puolisonsa lähtevät takaisin. Niin ja tämä mökin pöytähän on nyt ilman pöytäliinaa, kun myöhän viettiin tästä sinne kotiinsa Vahakangas. Joku liinahan tuohon pöydälle nyt pitäisi keksiä. Laittaisiko nämä? Vai kaitaliinan? Tämä muuten oli hiljattain pöydällä. Laittaisiko kuitenkin nää? Kokeillaan. No onpas nää kuprusia ainakin. Mutta jospa nää ajan kanssa siitä suoristus. Ja nyt syömään riisiä ja broilerikastiketta. Oh-oh, siinä olisi pieni tiski. Eihän se muu auta kuin keittää vettä ja ruveta tiskaamaan.
vähän fairia. Noin. Ai niin, Reppö-Iita meinas unohtaa laittaa tämän pyyhkeen. Sitten lautaset hetkeksi likkoamaan. Tämähän alkaa olla jo voiton puolella. Mie vielä lopuksi huuhtelen nämä harjat kuumalla vedellä. No niin, puhdasta tuli. Ja nyt mennään sytyttämään kottaan tulet. Saa nähdä, miten syttyy. Hyvin sytty. Mitähän se puoliso nyt keksi? Sitten saunaan. Täällä on melkein musta kissa. Äkkiä puita lisää. Kiitos paljon, kun katsoit tämän videon. Tavataan seuraavalla kerralla. Moikka!